vasta alkoi se maailmansota ja sitä kesti pari vuotta oltiin vielä, kun 1916 syksyllä äitini muutti, sitten tuli sairastui syksyllä ja toimeentulo oli hyvin heikkoa, leiväpuoli olletikki, ei ollut leivän kannikkaa, mitä aamulla pistetään suuhun. Niin sattumalta tuli Sakari Hirsivalta siitä Kervanasta käymään Petsamossa ja samalla tuli käymään meilläkin ja sanoi, että jos Marja nyt lähtee hänen kanssa sinne Kervantaan, että siellä on leipää vielä sinullekin riittää ja pojalle. Sakari Hirsivalta oli meille jotain kaukaisia sukulaisia ja niin me silloin syksyllä lähdettiin Kervantoon ja siellä oltiin se koko talvi ja äitini tuli sitten seuraavana keväänä niin 17 tuli takaisin Petsamoon ja teki niin kuin ennenkin. Jo keväällä heti kun lehti lähti puusta, niin rupesi liitymään koivunlappuja ja niistä teki vispileitä ja marjan poiminen, että heinää niitti sitä vuonnonvarsilta ja täten keräs syksyn varata, jos jotakin saisi taas vaihdettua Norjaan. Mutta sitten tulikin niin, ettei hän enää Norjaan päässyt eikä saanut mitään vietä Norjaan. Se sota laajeni ja nälkä lujeni, koveni sitä mukaan. Nälkä ulottui koko Murmanskin rannikolla, kalastusta ei enää ollut, kun valkealta meriltä tuli niitä jeikiksiä, semmosia hylkeitä, suuria, kauheita, ne oli valkoisia ja ne sanottiin jeekis. Niitä tuli koko Murmanskin rannikko täysin, mä ajoi kaiken kalan, mitä oli koko rannikkojen lähellä. Ei muuta kuin jos oli semmoista jotain pohjakalaa, kampelaa ja pientä pallasta ja semmoista. Ja minä seuraavana syksynä menin taas sinne Vaitolahteen ja muuten yksi vanha piha, Edward vanha piha, sinne meni semmoiseksi tavallaan kottopojaksi. Ja se oli aika hyvin voipa talo. Ja kaikin puolin hyvin siisti. Ja siisti komento, mutta komento oli aika lujaa ja ankaraa. Oli hän vaan semmoinen tavalla ottopoika. Ei ottopojalla koskaan ole sitä niin kuin omilla lapsilla. Aina sisälle ei saanut koskaan tulla kenkä jalassa, kengät piti aina jättää ulos, vaikka olisi tulipoltto pakkasit ja lunta peteisissä. Sisälle ei ollut paljon tulemista muuta kuin joskus ruoka-aikana. Navetan vintillä sai nukkua koko pitkät talvet siellä heinäkasassa ja kylän poikien kanssa aina joutui pyhäpäivänä, jos meni leikkimään sinne lumipallosilla, niin siellä oli aina joku sormella osoittamassa, että se on lappalaispoika, semmoinen ja semmoinen. Kaikenlaisia nimityksiä. Joskus tuli aina yhteenottojakin, kun ei häntä jaksanut kaikkia niellä ja kaikkia kuormaa kantaa. Joskus saa mustat silmät, kun ne oli aina yksin, joudun olemaan aina joukkua vastaan. Ja iltasella kun tulin kotiin, niin oli naapurimme meidät siellä käyneet valittamassa, että se pahankurinen Salomo oli tapellut heidän poikien kanssa. Joten sitten sain taas lisää tukkapellyä sen lisän päälle, mitä olin saanut kylän pojilta aikaisempaan. Vaitolahdessa oli silloin semmoinen koulun tapainen, jossa opetettiin vähän lukemaan ja kirjoittamaan. Ja siinä sain minäkin olla sen talven mukana siinä koulussa. Sitten tuli kevät ja päivät rupesi jo lumisulamaan maista ja jäät rannolta ja niin poispäin. Sitten siinä tuli Venäjältä sieltä niin Arkankelissa tuli joitain sanottiin pomori ja vanhoja kalastajia ja
Ne olivat siellä jossain kalatöissä tai semmoisena paasin tapana, jotka ostivat kalastajilta kaloja siellä Vaitolahdessa. Ja ne tahtovat sitten minua, että minä pääsin siihen heille niin kuin ne semmoisen kokin tapaiseksi, keittäisin vähän siellä niin pikkusen ruokaa. Ja saikkaa se semmoista, kun he työstä tulevat iltasilla. Tähän emäntä suostui oikein mielellä ja hän laski minut sinne minä. Minä olin siellä joitain aikoja sitten siellä ja keittelin niitä hänen ruuat. Ollut kaksis ja hapankaalia ja teetä ja joskus kalaa, suolakalaa keittivät silloin, kun ei ollut tuoretta kalaa oikein saatavilla. Oli kevät aikana ja minä siellä toisena juoksentelin pitkin rantoja. Väliaikana, kun ei ollut mitään muuta touhua. Sitten eräänä päivänä juoksin siellä pitkin rantaa, löysin sieltä kuolleen hylkeen sieltä rannalta ja minä olin mielissä, nythän mä löysinkin saaliin. Ja juoksin kovan kyytin kanssa takaisin sinne asunnolle ja sieltä hain veitse ja nyliinse ja muistui mieleeni, miten Martimosen alkas ja perkas ja leikkoi se palat lihat palaseksi ja niin otin lihat, oli ämpäri mukana ja laitoin ämpäri ja niin vein sinne asunnolle ja pesin ne ja liotin ja niin keitin illalliseksi hylkeenlihaa ja hapankaalia ja mitä muuta siinä oli sitten, muista teitä tietysti, ei mitään muuta siihen aika paljon ruokaa ollut. Olin mielissäni, että kyllä nyt kun minä tein tämmöisen hyvän illallisen, niin kyllä ne miehet on mielissään. Mutta enhän minä ymmärtänyt silloin, että enkä hoksannut ottaa huomioon, että nehän olikin kovia katolikkia ja eikä ne syöneet hylkeenlihaa, hylkeenlihan yli oli saastainen eläin. No, illalla tulivat miehet kotiin ja minä löin ne pöytään ja vetelin minä, kun hapankaali siellä pöydällä lemusi. Sanoin hyvälle haisena, minä olin mieltä, että kyllä kai nyt hylkeenlihakin on hyvällä. Olin mieltä kyllä ne. No sitten me huomataan, mitä mustaa tuo, mitä se on ja kova kysyntä, mitä nuo. Minä innoissani kerron, että se on hylkeenliha, että minä löysin hylkeen rannalta ja sen keitin ja silloin lähti laukoset pöydältä, heittelivät menemään ja ne syöneet sitä hapankaalia edes, että ne viimein kyllä niin söi sitä, joivat teetä vähän ja leivän kannikkaa, sitten siihen se jäi se minun tekemäni herkku. Vähän harmissani ja pahoillani, miten se on, mutta en jaksanut kaikkia ymmärtää, että mikä siinä oli oikein syy. Seuraava päivä ja ne neuvottu mulle, minä muista kuinka paljon ne mulla oli, kun 2 vai 3 tuhatta ruplaa antoi mulle käteen rahaa ja sanoi, että nyt saa lähteä pois, että eihän semmoista kokkia meillä tarvitse. Niin menin sinne vanhalle, missä talven olin ollut ja siellä oli jonkun aikaa koulukin jo alkanut loppumaan, ei ollut kouluakaan ja emäntä siellä pauhassa ja meluhetta, niin ei missään pysy eikä mitään viitsi tehdä. Ja mä ajattelin muuta kuin kuunnella ja kaikki niillä, mitä sieltä tuli. En muista kaikkea, mitä sieltä tuli, mutta paljon sieltä ainakin tuli.